Hei vai, musut ja mulkut. Se on uusi päivä. My Summer Car jatkuu. Tänään ajattelin, että jatketaan vähän tän auton kasaamista. Se olisi moottorin vuoro. Se on tuolla hyllyssä ihanasti kappaleena. Sitä ennen käydään pistää puhelin päälle. Siltä varalta, että joku soittaisi ja pääsisi tekemään jotain muita hommia. Käydään aamukusat heittää tänne nurkalle. Lisäksi meidän pitää käydä kaupassa, koska viimeksi kun aloitin tämän show, niin olisin kyllä tarvikkeita, mutta en ole saanut tarpeeksi. Ja nyt mä toivon, että sieltä tulisi sitten soitto tosta olipa se kello on. Puukuormasta. Onks tää nyt niinku siis 6:30 aamulla? Tai siis vartti oli 6 aamulla. No aika siinä ollaan liikenteessä, jos näin on asia. Right. Mutta moottorin kasaus alkaa ottamalla täältä blokki. Ja se läntetään tähän pöydälle. Etkö näin päin. Mine bearings oli tuolla. Ei kun crankshaft oli siellä. Ja sitten nää mine bearing 3. Nää on jossain syystä taas niinku numerojärjestyksessä, joten tämä on sit jompikumpi tästä päästä. Come on. Tonne meni. Sille kakkonen on sit keskellä aika selkeästi. Ja kolmas on täällä reunassa. No, työkalupakki oli täällä pontussa. No. Musta pääsi tätä työkalupakki tuohon viereen. Tähän kikkailla, että saadaan se oikeaan asentoon. F-llä aukee kansi. 6x9 työkalumoodi. On tässä lista siitä, että missä järjestyksessä nämä menee ja millä jakoavaimella vai kiintäavain, kiintäavaimella nämä pitää tänne pistää paikalle, että tämä menisi ihan arpomiseksi, koska se olisi vähän turhauttavaa mun tästä niinku arpoa näitä. Ihan tämän väärinpäin. Käytän tämän motti toisinpäin, niin ymmärtää paremmin. Mun olisi vähän silleen niinku, tai teille tylsä katsoa, kun mä arvon ja mietin, mikä on missäkin. Sen takia mä vähän lunttaan näiden järjestys. Mä oon kokeillut kasvattaa kyllä myös itsekseni, että täysin vierasetusta ei ole kyse. Noin, ne ei tuu kiinni millään. Tuleepa. Ne muuten varmaan ollut... Mä en varmaan muuten laittanut, mutta nyt harjoitellut tän kasaamista. Mä en varmaan laittanut noita kiinni mitenkään. Viimeksi kun näitä tätä itsekseni kasaili. Itse asiassa striimissä kasasin tätä. Satsumaa ja sain moottorin paikalleenkin. Nyt siellä soi puhelin. Nää pitää ruveta kyllä loppuun, tai muuten mä en muista. Odotan nyt. Kee. Moi, meidän likakaivo olisi ihan täyntä ase. Tulseks putsailemaan sen. Et jos viitte sit tulla, niin mä sit maksasin sul sit jotain. Morjens. Eli se on tuolla tonne noin. Mulla on täällä kartta, mistä mä tätä asiaa seuraan. Tai siis sen seuraavaan, niin kuin, että tiedän, missä mennään. Tuosta mehukanisteri matkaan ja etkö tonne päin. Mä en tuolla Gifulla vielä mihinkään liikkunut, niin tästä tulee nyt sitten ensimmäinen kerta, kun testaan sitä laitetta. Osaan kyllä reitin.
No se on sinänsä ihan ok, koska mennä samalla. Samalla voisi käydä tuossa kaupalla. Sikeli. No kyllä me varmaan ehditään, koska näin aikaisin ollaan liikkeellä, niin... Niin tota, ehditään varmaan myöskin kaupan puolelle. Mehupurkki mukaan, koska se jano tulee kuitenkin, niin se on parempi vetää tämmöistä tiivisten mehua. Tiivisten mehua. Niinku, raakana. Mites tää nyt sit taas toimi? Ignition. Sitäkin pitää hehkuttaa, ton hehkun valo. Kuljettaja on näkymätön. Differential lock. Hydraulic pump. Wipers. Parking brake. No. Sitten käyntiin. Valot päällä. Ja sitten pitäisi vaan lähteä sompailemaan. Tuota. Aluevaihtajalla mulla ei nyt ole mitään nappulaa. Katsotaas. Se vie tosta asetuksista nopsaan. Car controller. Range. Sitä rangea vaikka tosta X-nappain. Mä oon siis padilla ajelen. Padilla ajelen. Mä en tainnut mutta vilkunnappoja pistää. No. Ei tässä vilkutella. Sen verran tota... Pienet ovat liikenteet näillä teillä. Tos mä oon tietenkin voinut tallentaa äsken, mutta en vähän tallentanut. No, tuolla on kyllä... Jos mä sinne kaupalla asti selviän, niin... Niin siellä on kyllä sit vessa, missä käydä tallentamassa. Vetäis tähän hetkeksi. Pistetäänkö toi radio päällä? Tämä kuuluu, valuu tämä auto. No? Ei tätä mitään radiosta muuta kuin suhinaa. Tää on siellä Teemun kauppa tulee koko ajan. Sama Teemon kaupan mainos tulee koko ajan. Eikä se tuu radiossa nyt yhtään mitään. No ei sitten. Ei sitten, ei kuunnella radiota. Parking brake. Off ja... Mietitään, mä lähtin tänne... Vänkäämään tänne metikan puolelle. Luistaa jotenkin tää... auto tälleenkin kunnolla. Varmaan riittäis toi... low-alue tässä. Näillä tiellä, mutta... Tai en mä tiedä. Ehkä tää on ihan ok. Semmoisen kuin, että tällä ei pysty kuolemaan, että jos tällä ajaa puuta päin, niin... Tai toista autoa päin, niin henki ei lähde. En tiedä miksi näin, mutta ehkä tää on sen verran jyrää, että se vetää kaiken muun allensa. Mä jään tähän ajelemaan, pistän tallennuksen siksi aikaa pausille, että nähdään siellä määrän päässä. No niin, saavutaan tänne kylälle. Sitten saa ruveta tulkitsemaan, että mikä se näistä taloista on. Se on niinku... Oikein tulkitsen, niin... Tästä mennään kaupan ohitse. Hetkonen. Hetkonen.
Mä luulen, että se on toi talo. Kyllä. Se on pakko olla toi talo. Itse asiassa pitää varmaan kääntää toisinpäin. Toivottavasti postilaatikko menee nurin. Tosta. Tää on vähän ulkopuolista kameraa tää. Joo, ei otetakaan. Oporinen kamera oli huonompi ratkaisu. Tuosta me nähdään peilistä. Peilistä kääntyä sinne. Meneekö nyt tuohon talon seinään? Noin, sitten käännetään vähän toiseen suuntaan. Olisiko se tässä? Joku ei näe kyllä mitään. Pumppu piti pistää päälle. Entä pitääkö sen vehkeen olla käynnissä? Pistää käsijarru päälle. Ei näy se sisältä. Käsijarru päälle. Sitten tämän pöntön. Joo, sehän on ihan pullollansa. Sitten täytyy ottaa tää letku. Se menee suoraan tohon kiinni ja sitten varotaan, ettei tiputa tonne kaivoon. Sitten se pitäisi vaan tiputella tonne. Menee varmaan vielä syvemmällä. Noin. No, tarrappa kiinni siitä. Nyt se on niin syvällä, kun se menee. Sitten odotellaan vaan, että se... Tätä pikkuhiljaa vähenee. Tässä voi kuulemma käydä tyhjentämässä naapureidenkin viemäreitä ilman, että ne erikseen soittaa. Mä luulen, että me käydään testaamassa tosta seuraava paikka vielä. Hyvä homma. Ihan mä olen tyytyväinen tähän. Noniin. Ole hyvä, tässä on rahaa. Morjois. Tonni 200 saatiin massia sieltä. Tyhjennyt. Hyi helvet! Sitten tää pitäis... saatana! Vetää täältä. Voi helvetti, helvetti, voi vittu, että haisee paha, voi saatana. Luulisin, että tästä niinku nälkä lähtis vähän pois, kun ei lähde takaisin sinne. Ja mä oon lukenut, että tän letkun takaisin kiskominen on vähän työlästä. Mä en lähde mitään, sen tuli sit suoraan. Sitten tää vasennetaan tohon noin. Se oli sillä selvä. Kansi vielä kiinni. Omaiset ovat nähneet. Noin, ne lapset ja vanhukset tipu sinne kuoppaan. Morjes! Tipu sinne kuoppaan. Mennäpä sinne sisälle. Goddammit! Janno rupeaa olemaan aikamoinen. Mennetään tuo mehupurkki. Mitä helvettiä, miksei mehupurkissa lähtenyt jano pois ollenkaan? Pumppu pois päältä. Eikö mä nyt driving mode ensin? Pumppu pois päältä. Sitten me pitää vähän aikaa painaa kaasua, että saadaan toi ilmapaine. Ops, vaan vaihe päälle. Sitten vaihe päälle. Tässä on naapuritalo. Käydään katsoa, onko siellä
naapuritalon likakaivo missä kunnossa. Jos mä oikein taas karttaa tulkitsen, niin se olisi täällä päin. Ai, joku katto näkyy. Kyllä täällä on talo. Täällä ei kyllä ole ukkoa pihamaalla. On siellä ukko pihamaalla. Pakki päällä. Katsotaan taas peilistä ja... Tänne reissulle kerta lähetty, niin... Vapaalle. Käsijarru. Pumppu päälle. Ulos autosta. Morjes. Hiljainen kaveri. Katsotaan, mikä teillä on paskakaivon tilanne. Kyllä sekin aika pinnassa on, joten eiköhän me lätkästä tää letku sinne. Missä se pää on? Tossa. Sinne niin. No. Eipä se nyt velttoile siinä. Sinne. Luulis tottuneen jo tähän hommaan. Isän firma kuitenkin, missä puuhastellaan. Ops, nyt mä voisin kävellä sinne. Ois saanut peruuttaa vähän taaksepäin kyllä Tää on nyt huono juttu, että se ei... Katsos mä en... No, kaupalle ei ihan hirveen pitkä matka oo, mutta... Se ois Samperi saanut tulla vielä paljon likemmäksi. Kai se tietää kuitenkin riittää. Sen verran pitkä toi. Mä haistelen tähän vähän sulotuoksuja. Jaiku tuoksuu kotosalle. Nyt toi punaisella toi. Miten se mehu ei mukaan auttanut mun janoa? Olisiko se pitänyt sotkeutin veteen vai mikä? Mikä oli homman nimi? Vaikka näin tänään liikkuvan tuolta. Anna mulle ukko rahaa. Kuinka pitkä se kauppa olisi? Mä otan tähän pumppaamaan, juoksen kaupoita hakee vähän juomaa. Nytkö se loppui se... Anna mulle rahaa. Perkele, oliko tämä hyvän tekeväisyyttä sitten? Tai sit se ei yltänyt tarpeeksi syvälle toi. Mitäs mä peruutan tätä rakkinetta pikkasen taaksepäin. Käsijarru pois ja nyt taas käsijarru päälle ja... Neutraalilla. Ukko ulos. Eikä sä vielä kannan mulle... Hitto, teinkö mä nyt hyvän tekeväisyyttä? Joku sanoi mulle, että näitä voi... Oho. Että näitä voi tyhjentää ilman, että erikseen soitetaan. Ehkä sitten ei kuitenkaan. Sitä mut takaisin tänne kuskin paikalle. Pistetään pumppu pois päältä ja... Nyt rupes sataa vettäkin. Ei ku ovi. Nyt mä tänä sateessa nyt juo. Mä jäädä sademittariin toi. Haps, nyt tää on vähän huono, kun tää on näin lähellä tää. Tää letku, koska se... Päästä tonne... Ottaa tuota alhaalta kiinni. Kun se karkaa tonne... Ei, saatana. Tämä nyt oli huono juttu. Nyt jos mä kuolen janoa, niin voi että. Nope!
Voi vittu! Vittu mä ois mennä toi nuppi vetää tai... Se on tossa niin likellä, niin se paluu sinne saman tien. Kun se päästee tosta... otteesta irti, niin se menee tänne päin. Ei, se on tarpeeksi... kauaksi menee, niin se... Nop. Ei helvetti, tää nyt meni ihan säätämiseksi. Ukko ei anna edes rahaa tuolla. Enääkä pistä kiinni sitä upea, kun... Nyt jos mä kuolen janoon, niin... sehän se vasta hauskaa onkin. Se mun driving mode on. Mä se tänne tielle ja sitten... Nyt on helpompi... Oh. Toi näytä hyvältä yhtään. Noni. No nyt. Ei se antanut rahaa. Saakeli turhaa tätä. Sateessa taistelen. Sen letkun kanssa. Mene nyt jumalauta sisään. Onks sitä mehua juoda? Ei se on niin kaukana toi. Mä ajattelin, loppuks kannu vai? En minä tiedä. Nyt kiire virkkaa kaupalle, jos Teemu ois... suosiollinen ja myys mulle. Mä lähden väärään suuntaan. Enkös lähe? Lähden mä. Tämäkin vielä. Onko tuolla Teemon kauppa? Sähkille, en tunne kylää vielä. Kyllä, siinä on Teemon kauppa.